Ai, tää on helvetin. Soita tosta Ryyni. Just Visual. Terve Ryyni. Moi. Sait mun viesti? Joo, katsoin sen klipin mitä sä laitoit tuolta noin, niin ihan helvetin hyvä. Mä olin Manalas kuvaamassa sen keikkaa. Jengi oli ku pipo. Joo, mä oon itse tässä Hedbergin Ruffissa, mulla on oma toimisto Rempassa, niin mä pidän nyt täällä toimistoa. Joo, voitais sopia, että nähdään sitten täällä. Hyvä, mä tuun sinne. Mä hoidan sen Veli-Matti tänne näin. Joo, eikä sillä mitään tärkeämpää voi olla. Joo, ei, kyllä mä hoidan. Jes. Ei mitään, nähdään piakkoin. Aha. Moi. Kuukautiskerran loppuaika. Kato siinä Paulissa mainitaan. Terve! Moi. Pertti Mä Pulkolan Veli-Matti, terve. Ryyni, moi. Kuvaaja. Okei. Ja taas se Just Visual kaverissa on vähän helvetin hyvä. Aha, okei. Joo, mä rupean kuvaamaan tätä sketsisarjaa. Niin, aivan. Joo, no siis meillä olikin puheissa niin sketsisarjaa, mutta no, mitään tarkempaa ajatusta niinku, että... Mitä sus tähti? Ihan yksinkertaisesti. Siis Okei. suhun tää pitää niinku brändätä. Onko sun mitään idiksiä, niinku, miten me saatais sun nimi siihen? Niin mietin, että jos siitä vaan jatkaisi, kun meitähän on varmaan joku porukka tai ollaan niinku tekemässä sitä näin, niin jos jatkaisi, että olisi niinku puumalauma. Jumalauta, toi on ihan helvetin hyvä idea! Me ollaan puumalauma. Joo. Toi Perkele, me ollaan tämmösiä villieläimiä muutenkin. Jotain jumalauta, me ollaan puumalauma. Toi on hyvä. Et mulla oli semmoinen ajatus vaikka, että voisi olla niinku jossain niinku minä ja sit niinku Uma Thurmani ratsatteista jollain puumalla, että se olisi niinku puumala, Uma, et siinä olisi tää jotain, se nyt oli ihan vaan niinku... Wow, kyllä me toi Siis toteutetaan. toki niinku eihän mitään Uma Thurmania tietenkään. Ei, kyllä mä hoidan. Mulla on connectionit laulaa tuolla noin ympäri. Mä lennän se tuolta Atlantin yli tänne näin saman tien. Mä ollaan se managerin kanssa vanhoja tuttuja. Siis Uma Thurmani. Kyllä, Uma Thurmani tää Kilpin näyttelijä. Kato, sitten tässä on vielä toinen juttu, että kun mulla tuolla Korkeasaaressa on semmonen mimmi, kato, ketä hoitaa noita villipetoja, niin mä oon käynyt sitä tuuppaseen tuolla noin. Ja kato, mä otetaan sieltä sotilaisesta ketjussa ja villipuumat sinne kuvauksia, että ratsastatte niillä. No eikö nyt mitään. Kyllä. Ihan villipuumat otetaan siihen, niin kato, niillä on kouluttajat mukana ja kaikki, ei mitä hätää. No okei, no vähän megalomaanista, mutta on aika siistiä, jos se onnistuu, että... Kyllä mä luotan Perttiin. Milloin me kuvataan? Joo, siis mä oon varannut meillä studiota on viikon päähän jo valmiiksi. Meillä on viikon päästä samaan aikaan. Meillä on studio valmiina. Okei. Uma tulee sinne niin. Puumala tulee sinne niin. Meillä on puumalauma kasassa. Pari puumaa tuolta Korkeasaaresta tuodaan ketjulla paikalle. Kato, pau. Se on siinä. Wow. No siis joo, kelpaa, ei mulla ensi viikolla mitään. Ja nyt onko siis todellakin joo, siis ehdottomasti on aivan mukana tässä. Toi on ihan... No niin, hoidat itses vaan paikalle. Sä hoidat visuaalisen puolen, mä hoidan kaiken muun. Okei. No ei mitään. Siis Näin mennään. Mennään niille sitten, mutta ei, siis aivan huippua. Joo, Okei, ei joo, mitään. kiitti. Oli kiva nähdä, mutta siis no ensi viikolla sitten ja Nähdään viimeistään. ensi viikolla. Okei, Yes, no niin, hyvä. moro! Moi! Toihan meni ihan helvetin hyvin. Mikä toi Von Ström-läppä on? Sä oot Forström. Joo, mut kato, kun se Von Ström kuulostaa kato niin paljon hienommalta. Se on kaikille kato tuottajaystävällinen tommonen iso nimi. Okei, tuottajaystävällinen. Joo, mä kävin vaihtamassa sen. Luulet sä, että sä saat Uma Thurmani oikeesti? Totta kai mä saan. Okei. Ei siitä huolettikaan te teidän jutut, mä hoidan ne mun jutut. Kyllä, siis mä voin kuvaa mitä vaan, jos sä saat sen tänne. Niin Kyllä, mä tästä hoidan tulee sen tosi tänne. makea. Tästä tulee, kato, me tehdään tosta kaverista tähtiä, sit me viedään sen rahat. Nyt painetaan saunaan.